Korpi Forest taas tervehdys luonnon äärellä aika lähellä metsää, vaikka ollaankin tässä rannalla Ruissalossa ja meillä on ollut tapana valita kerran kuukaudessa kuukauden ihminen aina ja me ollaan joka kuukausi ne valittu, mutta ei ole pitkään aikaa päästy niin kuin ojentamaan tätä mainintaa sitten niin kuin kyseisille ihmisille ja saati sitten tehtyä tämmöistä niin kuin pientä videon pätkää tästä näin. Mutta nyt päästiin. Jee! Tässä kuussa, eli lokakuun ihminen, eli se oli viime kuu, eli lokakuun ihminen... Lokakuu 2020. Joo, hyvä tarkemmin. Niin, Pauliina on meillä ansainnut tämän tittelin. Kiitos. Kyllä. Kiitos. Ehdottomasti. Ehkä silleen, niin kun, jos voisi niin kun mainita niin kun muutamalla sanalla, että miksi näin, niin ennen kuin jaetaan plakaatti perinteisesti. Niin, Pauliina hyppäsi tähän niin kun meidän mukaan silleen vähän niin kuin puskista. Lennosta. Joo. Osallistumaan meidän vaikutusvalidaatioon ja tämän jälkeen otit sitten niin kuin yhteyttä meihin, että voisiko tehdä jotain yhdessä. Joo. Kyllähän meillä niin kuin kaiken näköistä tekemistä löytyy ja me oltiin silloin just tätä lähdetty tähän Lux-kanssi tapahtumaan, jossa meillä oli tämmöinen tauko, metsähuone. Pauliina lähti tätä sitten niin kuin vetämään. On ollut niin kuin super ihanaa, kuinka sä oot niin kuin ilman, että on tarvinnut juurikaan mitään muuta kuin antaa sulle ajatus. Ja vähän niin kuin, että missä raameissa liikutaan ja tälleen näin, niin sä oot vaan mennyt ja taikonut niin kuin asioita. Joo. Taisin sanoakin sulle, että suuri helpotus että siitä mulle ja Mikolle tästä näin, että ei me oltaisi tässä kaikessa hässäkässä mitenkään kyetty tällaiseen niin kuin lopputulokseen. Ja vaikka ei sulla hässäkkääkään, niin me ei oltaisi varmaan tähän näin niin kuin päästy, että mitä sä oot niin kuin sanoa aikaiseksi. Joo. Et se on ollut ihan superhuikeeta. Et siitä kauniisti kiittäen taas jälleen kerran. Kyllä. Ja meillä on aina niin kuin me jaetaan tämmönen pieni plakaatti. Tämmönen kuukauden ihminen. Näytetään tässä näin. Nää jää aina liian pieniksi. Joo. Mä voin lukasta, mitä tässä lukee. Joo. On ollut ilo saada sinut tiimiin, vaikkakin vain hetkeksi. Sinusta on ollut suuri apu projektissa, jonka otit haltuun ammattimaisesti. Ilman epäröintiä, vaikkakin et sitä juurikaan mitään tiennyt. Se omistautuminen, ilo ja into, jolla tätä teit, oli kosketettavissa. Hienoa nähdä, miten heittäydyt ja olit kuin pitempiaikainenkin tiimin jäsen. Sinun kanssasi oli hyvin luonnollista tehdä töitä ja luottaa, että homma tuli hoidettua. Jopa hiukan paremmin kuin tehtävänanto olisi sitä vaatinut. Ei voida sanoa kuin, että huh. Joo. Kiitos. Olkaa hyvä. Kiitos. Ja tämän mukana tulee aina tämmöinen niin kuin pieni pullo kuohuvaa. Oh dear. Bernard Massardi. Kyllä käy, kiitos. Olkaa hyvä. Kiitos. No. Joo, ilo on suuri saada niin kuin pitkästä aikaa olla jakamassa tätä videon äärellä, tätä niin kuin kuukauden ihmistä sinulle. Ilo olla vastaanottamassa. Tämä oli aivan totaalinen yllätys. Mutta oli helppo tehdä teidän kanssa, kun se luottamus oli jotenkin niin semmoinen käsin kosketeltava, ettei tarvinnut kauheasti epäröidä, että mitä voi tehdä ja mitä ei. Hyvä. Ja aina sai kiinni, kun oli tarvisia. Hyvä. Jotenkin oli semmoinen niin kuin
samaan porukkaan kuuluin. Ehdottomasti. Ehdottomasti heti alusta alkaen. Kyllä. Joo. Ja yhteistyö vielä jatkuu, mutta siitä seuraavalla kerralla. No niin. Ei tässä vielä kaikki. Ei. Mutta Korpiforest kauniisti kiittää ja sanoo heipat. Heippa. Moikka.